No niin, ollaan täällä Mussalon 16 rien T-boxissa ja 350 metriä olisi tarjolla ja tämmönen pien myötätuuli tässä ja vähän tosta niinku kulma yli pitää oikaista tänään, että sen verran pitkälle veikkaisin, että menee toi avaus ja yritetään sinne semmoiseen 70 lyödä ja siitä sitten pikku nosto greenille. Seitsemän metriä lipulle, että oli sellainen positiivinen yllätys, että 70 yritettiin ja päästiin tänne aika lähelle. Ja nyt on tällä aika herkullinen nosto tonne vähän takalipulle ja yritetään vähän lapaa aukasta ja saa sellainen hyvä spinni ja jäämään pallo sinne lipulle. Se on aika hyvä, eikö? Aika hyvä lyönti lähti hyvällä spinnillä, että 3 metriä jäi tuolla putti tuohon jäljelle ja ylämäkeen vähän vasen oikea breikki, että pitäisi olla muodollisuus. Helppoa kuin heinänteko.